No mun odotukset tämän Vain elämää kauden suhteen on kyllä suuret. Mua pelottaa ja jännittää se, että mitä lopulta tonne ruutuihin päätyy, koska noiden päivien aikana tehtiin mun laskujen mukaan noin 540 haastattelua, 6 tuntia päivässä tallennettuja keskusteluja, 59 biisiä, plus kaiken maailman aktiviteetteja. Joten se on niin intensiivinen, niin uskomaton juttu, että sillä voi käytännössä sillä samalla materiaalilla joko luoda valtavasti uutta ja ihanaa tai tuhota meidän kaikkien elämät. Että kaikki on mahdollista, mutta siis mä luulen, että siitä tulee hyvä. Parasta musta tuossa Vain elämää tuotannossa ja sen formaatissa on se, että tavallaan yllätyksiä tulee koko ajan. Se on niin huikein nerokkaasti rakennettu formaatti. Se on tommonen niin jatkoripari, josta kukaan ei pääse karkuun ja siellä ollaan aamu 7:00 puoleen yöhön niin kuin tiukasti toisten kanssa tekemisissä, siis fyysisesti ja henkisesti ja mennään niin kuin tunneskaaloja. Niin silloin jokaisesta löytyy niin kuin uusia puolia. Se mikä siinä on hienoa niin on se, että sieltä paljastuu aina niin kuin sekä itsestä että muista niin kuin jotain semmoista, joka ei normaalisti päädy lauteille tai ihmisten edessä jaettavaksi. Ja se on se, mikä tekee arvokkaaksi se jutu. Sitten sitä kautta myöskin ihmisten laulut tulee ihan toisella tavalla käsiteltäväksi. No tuolla tapahtui niin paljon semmoisia niin kuin, juttuja, joihin ei osannut millään tavalla valmistautua. Mulle niin kuin voimakkaimpia asioita oli tavallaan tarinat. Semmoiset, että yhtäkkiä tajuaa, että ai ton takia toi ihminen laulaa tosta asiasta tai että siksi se on päätynyt tohon. Tai että mä en tiennyt, että se mikä jonkun ihmisen persoonassa on jollain tavalla ollut niin kuin tuttua tai koskettavaa, niin liittyy siihen, että hän on mennyt läpi tuollaisia asioita. Ylipäätään musta sit yksi koskettavimpia asioita on se, että miten paljon meissä on ihmisinä samaa. Niin kuin ylipäätään meissä ihmisissä. Tuolla se tuossa koe-eläinryhmässä, niin kuin tuossa laboratoriossa, niin se korostuu. Että siinä tulee tavallaan semmoinen juttu, että kun siellä on Mikael Gabriel, joka on niin kuin 25-vuotias ja sitten on se Heikki, joka täyttää kohta 70, niin niiden ihmisten niin kuin tämä symbioosi on kuitenkin ihan luonteva ja niin meillä kaikilla. Että se on mielenkiintoista. Mulla oli tuo laulujen valinta oli tavallaan, olisi ollut, niitä vaihtareitahan on niin paljon, mutta se oli musta lopulta niin kuin, mitä enemmän sitä pohtin, niin kuin se tuntui aika selkeältä sitten, että Heikin biisit oli mulle niin kuin tuttuja, koska ne on ollut mun elämässä just sen verran mua vanhempi, että mä oon niin kuin, hänen laulut on ollut mun elämässä niin kuin aina. Siksi siellä tavallaan sieltä tulee runsauden pulaa sitten. Mutta sitten toisaalta siellä oli monia noiden muiden ihmisten lauluja, jotka on yllättänyt mut monella tavalla. Että musta makeinta on tavallaan tehdä esimerkiksi mimmien lauluja just siksi, että se lähtökohtaisesti on jo heti kiehtovaa, että mä olen naisartistin itselleen tekemän laulun esimerkiksi tai semmoisen, joka on totuttu kuulemaan tietystä näkökulmasta ja sitten siihen tulee joku ihan toisenlainen vinkkeli, niin se on hyvä. Laivathan on aina niin kuin kummallinen paikka, tää on ei kenenkään maata. Täällä ihmiset käyttäytyy ja toimii aina vähän eri tavalla, mutta siinä on myöskin hyvä semmoinen niin kuin irtonaisuuden tunne, mikä mun mielestä on mielenkiintoista. Mahtavaa, kun on semmoinen konserttipaikka, mistä yleisö ei pääse karkuun.